Kuulemma alkaa pikkuhiljaa porkka valumaan ja kultavaltauksille. Itekin lähden tuossa viikon päästä ensimmäiselle reissulle, noin viikon päästä, ja vähän kattelemaan ja kultahommia. Mutta sitä ennen ajattelin, että tehdään semmonen aikamatka taas takaisin menneisyyteen vuoteen 2009 kesää ja ehkä vähän sitä talveakin siinä katsotaan. Mennäänpä ihmettelemään, mitä silloin tapahtui. On vähän ehkä pikkusen vähemmän kuvia kuin edellisessä videossa johtuen siitä, että jostain syystä tuona 2009 kesällä, vaikka itse asiassa tapahtui tosi paljon mielenkiintoisia asioita, niin tuli kuvattua vähän. Joo. Lähdetään liikkeelle kuitenkin, niin tässä on niin ensimmäisessä kuvassa näkyy minä tuossa oikealla hoikkana poikana, tai no hoikkana poikana, ja tuossa minun siskonpojat oli silloin mukana heti alusta, ja itse siskokin oli itse asiassa kuvaajana tässä. Ja en muista, oliko äitikin mukana silloin. Mutta joka tapauksessa niin laitettiin pojille tuohon Rossinojan suulle Tuluveelle ränni pystyyn, ja pojat alkoi siitä sitten lapioimaan hiekkoja ränniin. Ja kovalla innolla kaivovat, ja oikeastaan siinä oli vielä semmoinen kanto, en tiedä, no se taitaa näkyä tuossa ihan kuvan keskellä, niin olikohan se seuraavassa kuvassa, ei näy, mutta siinä oli semmoinen kanto siinä keskellä sitä monttua, ja se tuntui, että se kannon irrottaminen oli paljon mielenkiintoisempaa kuin se maan lappaminen sinne ränniin. Ja kyllä ne vaan repi kannon juuriltaan irti kaksi pikkupoikaa, ja saivat sen siirrettyä syrjään siitä. Ja kyllä ne ihan hyvin siitä kultaakin sai, muistaakseni gramman lapioivat tuossa päivästä. Itse asiassa nyt kun me mietin, niin tuossa on tuo paikka edelleen, se on oikeastaan heidän jäljiltä jäänyt siihen, että siitä voisi ihan hyvin jatkaa rännittämistäkin. Pitäisi olla ihan hyvää maata. No itse me aloitin sitten tämmöisen, tää on vähän kuvattu pikkusen miten sanotaan, Rossinojan suusta Kaarelle päin. Semmoisen jänkä. Mä olin pohtinut sitä, että okei, Rossinojan suussa on kulta, me tiedetään sitä, ja se virtaisen Rossihan laskee kaarroja siinä kohdalla, ja itse asiassa näkyy tuossa apattosen rännin alla menee tuo, mistä Rossia tulee kaarroja. Ja mä olen miettinyt, että kun se on semmoista ihme turvesuonta se, että jossakinhan se kulta täytyy tulla siellä vastaan, että jos lähtee kaarrelta kaivamaan Rossinojaa kohti, niin jossain vaiheessa täytyy tulla semmoista soraa, missä on kulta. Ja me sitten päätin, että me menemme vaikka läpi harmaan ravan tässä tapauksessa ja kaivan suoraa viivaa kohti sitä törmää niin kauan kunnes tulee kultamaata vastaan. Ja tästä se oli sitten semmoinen rapamonttu, mitä tuossa kaivelin monta päivää pikkuhiljaa eteenpäin. Ja luonnollisesti mulla ei ole mitään keinoa päästä saappaan vartta syömälle, kun siinä vesi tulee niin äkkiä. Mutta sitä mä vaan kaivelin eteenpäin ja toivon, että sieltä kultamaa joskus alkaa tulla. No tässä on toinen kuva vielä jatkoksi. Sama, että mä nostin kasalle tuosta pohjalta tuota harmaata liejua. Tai se oli semmoista harmaata soraa, mitä on siinä kaareen pohjassa. Ja jos en nyt ihan väärin muista, niin siinäkin on pikkusen kultaa, mutta se on tosi vähän. Joo, no tässä itse asiassa näkyykin se kanto, mistä oli äsken puhe, että siinä pojat repii kantoa irti Rossinojan suusta ja lopulta paiskovat sen sitten tuonne mäkeen. Ja hyvin ne kultaa tosiaan siitä saa. Ja nämä oli siis ihan vierekkäin. Mie kaivoin tuota rapakuoppaa ja pojat kaivoivat sitä Rossinojan suuta. Näiden välillä ei ole oikeasti joku 10 metriä, että se on tässä kuvasta nyt katsottuna niin kuin oikealle päin. Itse asiassa tuossa taustalla näkyy niin tuo vanha mönkireitti, se meni ennen tuota ojanpohjaa pitkin, mutta just tästä syystä, kun mä rupesin kaivaa tätä aluetta, niin se katkesi se reitti ja se otettiin siirtää sinne, missä se nykyään menee sillä mäen päällä. No tässä on nyt aikaa hypännyt jonkun verran, useita päiviä jo eteenpäin, ja tässä on minun serkku, itse asiassa ehkä tunnistatte näiltä uudemmilta videoilta muutamalla vilahtanut, niin tämä Sebi, ja tässä sitten alkoi tulla sitä soraa tuossa, missä näkyy nuo isot kivet tuolla montun pohjalla. Ja siinä kohtaa yhtäkkiä se harmaava loppui niin kuin seinään, ja tuli semmoista ruskeaa hiekkaa. Ja yhtäkkiä siinä alkoi ollakin vaskatessa kultaa ihan hyvin. Ja sitten sattuikin hyvin, että tämä Sebi tuli tähän, niin me
Saatiin sitten 2 Pekka alkaa kaivaa. Muistaakseni 10 päivää, kun me kaivettiin silloin. Voisin tarkistaa sen tuolta päiväkirjasta tietenkin. Ja tuossa oikealla ylhäällä, jos katsotte, näkyy tuommoinen pressukötöstys, niin siitä pikkusen oikealle oli se pikkupoikien työmaa. Et se on niin lähellä tuossa ihan vieressä, että joo. Ja tosiaan niin tässäkin näkee, että meillä on tuota vesirajaa olemassa oikein viittitty kaivaa, kun sieltä on niin hankala kaivaa. Toki yritettiin kynsiä aina niin syvälle kuin pystyttiin. Joo. No tässä oikeastaan näkyy. Tuossa on se poikien työmaa ja heti tuolla vasemmalla näkyy taas tuossa sama pressukötöstys. Että niin lähekkäin nämä oli nämä työmaat tässä. Siinä on itse asiassa hieno riventeeri. Tuo riventeeri, mikä tuossa näkyy, niin se on nyt suoraan peittynyt jo hiekkaan, kun se maisemoitu se alue. Se on aivan kaponnut näkyviltä. Että uusi riventeeri siihen kyllä tehtiin, mutta se menee nyt tuonne, niin kuin tässä kuvassa, vasemmalle päin. Joo, ja tässä näkyy vielä tämä monttu, niin tuonne niin kuin vähän tuommoista toistokuolosesta hahmota, että missä se on niin kuin mökistä päin katsottu, mutta mökki näkyy tuolla takaa oikealla niin sanotusti. Tämä oli tämä 2009 tavoite, että kaivetaan nyt tämä, kun alkoi yhtäkkiä sitä kultaa löytää hyvin, että raapitaan tuosta vaan johonkin suuntaan. Mä mietin, että olikohan tämä eka vuosi, kun oli tuo uusi. Ei ollut tuo uusi pumppu käytössä. Aika pian vastikään nostin pumpun tuonne. Mä olen miettimään, että oliko se 2008 vai? No, ei se väliä. Se on melko uusi vielä, tommonen kiinalainen roskapumppu niin sanotusti. Sillä pyöritettiin ränniä sitten. No sitten, tässä on tämmönen hyvä kuva. Mä oon silloin tällöin aina ottanut tämmöisiä kuvia. Tässä on koevaskaus 28.6. tai niin kuin näkyy. Ja 30 litraa se on mulla semmonen vakiämpäri, mitä me käytän. Ja siinä tosiaan näkyy tuossa kuvassa, niin saanko me zoomattua tätä itse? Katsotaan. Saa. Niin siellähän näkyy, niin melko hyvin oli kulta alkoi tulla yhtäkkiä siitä reunasta ja ihan niin kuin piti hämmentyä itsekin, että oho, nyt on aika hyvän näköiset paikat käsillä. Ja kyllä se vähän niin kuin alkoi siinä hymyilyttää, että nyt kun on niin kuin oikeastaan vasta 2. vai 3. varsinainen vuosi, kun kaivetaan vähän enemmän, niin, tai yritetään kaivaa, niin alkaa ihan oikeasti näyttää siltä, että tuleekin jotakin. Jaha, nyt se jumahti tuo. Jumahti tämä. Noin. Tässä on sitten taas vähän aika edennyt, ollaan kaivettu tuohon, alettiin tekemään tuosta. Silloin valitettavasti niin ihan ajatellut loppuun tätä montun tekoa. Eikä meillä ole kyllä hirveästi tilaakaan totta puhuttuna ollut tuota sorrea laittaa. Me jouduttiin läjittämään tuommoinen ikävä hiekkakasa tuohon. Ja itse asiassa se on vieläkin siellä valitettavasti. Että jos puhutaan noista maisemointiasioista, niin se on ehkä minun montun ainoa asia, mikä pitää sille isommalti maisemaa, koska se kasa jäi siihen. Ja sitten sen jälkeen siihen vielä mätettiin kiviä aivan hirveä kasa. Niin se on vähän semmoinen ikävä paikka siellä. Ainoa tämmöinen maisemoitava juttu oikeasti. Mutta joo, me jatkettiin tuolta montun laajentelmista lähinnä tänne niinku kuvaajaa kohti tässä kuvassa. Me aloitettiin, että ei se tuonne rinteeseen päin se kulta ainakaan mene. Ja me oltiin itse siinä ihan hemmetin väärässä, mutta tullaan siihen myöhemmin. Ja tässä alkaa nyt sitten näkyä tämä montun koko. Me pikkuhiljaa laajennettiin sitä. Ja me en muista, oliko jo tässä vaiheessa, että me oltiin. Se ei vissi ollut vielä ihan tässä vaiheessa. Me ei ollut vielä tajuttu sitä, että me ollaan aivan pohjakallion päällä. Vaikka me oltiin tuonne veen alle tökitty ja kaivettu, niin ei ollut kuitenkaan löytynyt pohjakalliota. Mutta myöhemmin paljastui, että se onkin itse asiassa ihan siinä niin parikymmentä senttiä vaan oli siellä matkaa enää siihen. Ja sitten kyllä me sitten kun myöhemmin oivallettiin sen, sitten me kynsittiin uudelleen tuo pohja läpi ja ihan hyvinhän siitä tulee. Ja tässä on minäkin päässyt kuvaan välistä. Tässä hahmottaa ehkä vähän tuota monton syvyyttä, ettei se ihan mahdoton syvää ollut. Tommonen 1,230 m about. Ja sitä levennettiin koko ajan vähän joka suuntaan. Tässä otetaan pikkusen rinteeseen päin, mikä myöhemmin sitten alkoi tosissaan niin kuin maksamaan takaisin oikein hyvin, koska no, tullaan siihen ehkä seuraavalla videolla, mutta 2010 me laajennettiin tuonne rinteeseen päin ja se osoittautui olevan aivan älytön hyvä paikka. No tässä on sitten niin joo, tämä on nyt tässä on itse asiassa
reissu vaihtunutkin, mehän unohdinkin kokonaan tämä etu. Niin tässä on minun tämä avopuoliso. Myöskin niitä harvoja kertoja, kun se kävi. Tämä oli itse asiassa hänen ensimmäinen kerta muistaakseni. Ja Lapio hommihan siinä heti joutui. Kuulemma ei ollut hänen makuista hommansa, mutta tuli kokeiltua kuitenkin. No sitten tämä on jo vissiin. Tuo itse asiassa, hetken, tässä on nyt kuvat taas hieman eri järjestä, koska joo, aivan. Tuo äskeinen kuva oli pois järjestyksestä, se kuuluu paljon myöhemmin kesälle, eli tämä itse asiassa on heti niin kuin, tämän kuvan jälkeen. Ja niin, no joo, tässä sitten on ehkä tuttu naama joillekin, jotka on minun videoita katsellut, niin tässä on Teemu. Olikohan Teemun ensimmäinen reissu Kaarialle. Ja hän tuli toisen tutun naaman kanssa, Jannen kanssa. Ja me oltiin tässä itse asiassa semmoinen erikoinen juttu, että he tuli aika myöhään illasta. Ja me oltiin jätetty ränninpesu Sepin kanssa niinku tekemättä päivällä, jotta me voidaan tehdä sitten kun pojat tulee, että näytetään, että paljonko sitä kultaa tulee. Siinä vaiheessa me ei tiedetty, että meillä on siellä rännissä sen hetkinen, tai odotti ennätyspäiväsaalis. Koska siinä oli hurjasti lapioitu päivällä ja se maa parani koko ajan, kun me mentiin eteenpäin. Tai mentiin silleen läheltä hyvää paikkaa, sanotaanko näin ihan. Ja pojat sitten vähän oli ihmeissään, kun me sieltä nykästiin, olikohan se 2,7 tai 2,3 tai noin 2,5 grammaa, sanotaan näin. Ja siinä oli mukana tommosia vähän isompia hippuja, mitä tuolla näkyykin tuolla putkilossa, semmosia 0,1 ja 0,2 alkoi olla siellä. Ja pojat oli vähän epäili sitä meidän touhua, että onko muka päivässä tosiaan näin paljon. Mutta kyllä se vaan oli. Ja ihan älyttömän hyvää maata alkoi olla siinä. Ja sitten tässä on seuraavalta aamulta, niin pojat, me tehtiin silloin, että minä ja Sepi piettiin taukopäivä ja pojat vaan kaivo siinä sitten, niin kuin Teemu ja Janne. Tässä on, no joo, tässä näkyykin vielä se saalis siltä päivää. Siinä on 2 ja jotakin grammaa. Ja tosiaan rautakiviä näkyy on siinä. Mutta se oli siihen mennessä kaikkien aikojen ennätyspäivä, mitä oltiin kultaa saatu ikinä. Yhden päivän aikana siis. Joo, ja tässä puhdistusoperaatio on menossa vielä. Puhallus. Ja puhaltaja itse, ja silloin oli vähän lyhkäisempi tukka. Ja näköjään vähän lyhkäisempi partakin. Mutta joo, kyllä siinä oli ihan mukava fiilis sillä hetkellä, kun alkoi sitä kultaa löytymään. Joo, no siinähän se onkin. Kasa siltä erää. Kyllä se oli ihan makia. No sitten seuraavana päivänä tosiaan niin Janne ja Teemu otti vetovastuun. Sepinkin on kyllä siellä mukana montolla, mutta muistaakseni se vaan kävi aina välistä siinä vähän lapioimassa. Mutta pääasiassa minä ja Sepi piettiin vähän semmoista vapaa päivää ja sillä mekin on ehtinyt kuvailemaan sitten. Pojat tuosta kuori monttua eteenpäin auki ja alkoi rännyttelemään siinä sitten. Rännyttelemään sitä maata poispäin. Ja tuossa itse asiassa nyt, jos oikein tarkkaan katsoo tuonne ala-oikealle, niin siellä näkyy tuon pohjakallion joita laattoja. Että ne alkoi tulla siinä näköiselle. Päästiin sitten vähän niin kuin jyvän päälle kiinni, että ahaa, okei, tässä on pohjakallio tässä näin likellä. Tässä sitä on sitä tavaraakin sitten. Ja itse asiassa tuossa takana näkyy tuommoinen kataja tuossa Jannen takana. Ja sen alla on tuommoinen valtava iso kivi. Niin, siinä oli se aivan huippupaikka seuraavana vuonna. Se niin kuin tuon kiven, tai oikeastaan missä tuo Janne seisoi tuon kiven välissä. Et se oli, mutta siihen tullaan sitten seuraavalla videolla, jolla varmaan tulee linkiksi tuonne kulmaan. Eli tuonne. Ja sitten kun se julkaistaan siis tietenkin.
siihen voi mennä Kotvasen aikaan. Mutta joo, tosiaan niin siinä sitten pojat rupesivat rännittelemään sitä ja ne päätti, että kyllähän kun näin hyvin kultaa tulee, että kyllähän he kun 2 riskiä ukkoa lapioi päivän, niin saa enemmän kuin me. Ja niihin ne alkoi sitten mättämään siinä. Ja tässä on kuvia. Kevi oli kyllä tosiaan, niin muistan, se oli aika semmoinen trooppinen, että oli vähän aina nakkeli pikkusen saattaa ja sitten helle paahto, niin se oli todella tukahduttavaa keliä. Räkkä oli parhaimmillaan, kun oli... Niin, se oli justiinsa kesä-heinäkuun vaihetta about, niin eli räkkä hyvässä vauhdissa. No sitten pojat vähän taukoilee. Se on todella hyvä työmaakuma. Ja itse mestari, eli itsekin olen päässyt vähän fiksailemaan ränniä. Mulla harmittaa tuo pipo, kun se katosi. Se oli äärimmäisen mukava pipo. Mä en tiedä mistä se oli tullut. Ei ole toista samanlaista löytynyt niin kuin kooltansa. Ja Teemu vähän otti vaskausta. Tuossa näkyy itse asiassa taustalla hyvin maan tyyppiä, että millaista maata se oli. Et siinä tuli tuonne päällä tuommoinen jokisora-kerros ja sen alla vähän tiiviimpi semmonen pikkusen savinen ja lohkonen maa ennen kuin tulee pohjakallio, jos että se pohjakallio on niinku saven liimaamia laattoja käytännössä jonkun 2-30 senttiä, sitten tulee semmoinen vähän kiinteämpi, ei se kiintokallio ole, mutta se on semmoinen niinku näkkileipää tai semmoista, mitä pitää jo niinku vähän raapia auki. Joo. Teemu muistaakseni olikohan hän vaskannut tähän mennessä vielä juuri ollenkaan. Se oli vähän kokeiluhommia. Ja sitten Palaveera, tai nyt on Teemu ollut valokuvaamassa vissiin. Joo, tuo sama takki se on mulla edelleen käytössä. Jossain määrin. Ehkä on mennyt uuden takinkin ostanut, mutta ei ole vielä yhtä hyvää löytänyt kuin tuo vanha haltin. Joo, ja siinä näkyy pikkupoikkimontosta vielä tuolla se niin sanottu rossinoja suu. Ja tässä näkyy rännitystyömaata. Siellä on 2 ukkoa nostamassa soraa ja ränniä. Ja Sepin piettää perää auki tuolla. Eli nostaa perämaita kasalle. Ja silloin meillä oli tommonen improvisoitu heittolava tuossa, kun ei ollut kunnon heittolavaa, niin oli tehty tommonen trokkilava nostettu pystyyn ja siihen vaan tommonen rekkapeitteen siivu. Mä en tiedä itse asiassa miksi se nyt tässä kuvassa on. Se on vahingossa varmaan jäänyt. Tuo rekkapeite pitäisi mennä tuonne rännin sisäpuolelle, että kun hiekka tippuu, niin se ei tipu tuohon rakkoon, vaan se peite tipauttaa sen sinne rännin puolelle. Se on aivan vahingossa jäänyt. Ja siinä on pojat poseeraamassa tyypilliseen tapansa. Ja työnkuvaa. Kyllä ne tosiaan pojat mätti hyvin koko päivän siinä, että tosi innolla väänsivät, mutta kulta on erikoinen aine, sanotaanko näin. Ja tässä näkyy koko työmaa. Itse tästä nyt hahmottaa parhaiten tämän koko työmaa. Tuolla oikealla näkyy tuo rossinoja laskee tuolta ylhäältä. Ja siinä on tuo poikien työmaa, tai tuo vanha työmaa, mitä on 2007 asti jo kairattu. Ja pojat on tuossa keskellä siinä uudella työmaalla. Sepi näkyy tuolla vasemmalla, onkohan se pumppua sammuttamassa vai käynnistämässä. Ja sitten tuossa näkyy 2, tuossa Sepistä pikkusen ala oikealla näkyy 2 pientä selkeytysallasta ennen kuin tulee rännistä tulee vesi takaisin ojaan. Siinä käytetään noita suon silmäkkeitä, mitä siellä on, niin vähän niin kuin paikkana, missä vesi seisoo hetken aikaa. Ei se, kiertojärjestelmää ei ollut tuossa vaiheessa käytössä. Mutta toisaalta ei vesillä väliä, siellä oli yläpuolella silloin 2 vai peräti 3 konetyömaata, jotka kyllä pietti sen purran vähän semmosena, että siellä ei se kyllä se minun vesi ei näkynyt siinä ajassa. Siellä oli jotakin, muistaakseni niissä padoissa silloin heillä jotakin ongelmia. No sitten kaivuut jatkuu. Minä itse väännän kiveä pois sieltä. Onko tämä vielä sama päivä? Itse asiassa todennäköisesti on sama päivä vielä menossa. Ja tässä alkaa sitten olla varmaan monttu jo vähän niin kuin valmiin puolella. Hienosti näkyy tuo väri tuossa maakerroksessa kun muuttuu, niin tuo harmaa alue tuolla, niin se oli sitä parasta kultamaata. Ehdottomasti. Oikeastaan ehkä se oli sinne aivan pinnassa. Siinä, no kyllä se tuo harmaa kerros oikeastaan loppuun asti. Että parhaat kullat siinä. Sitten mä oon roikannut ottaa tämmöisiä kuvia, niin silloin tällaista rännin perämaan läjistä, että näkee vähän minkä näköistä kivitavaraa tulee, minkä näköistä se maa on pestynyt. Niin sitäkin voi käyttää referenssinä silloin, kun
niin kuin, jos tietää, että tulee hyvin kultaa, niin silloin kannattaa aina ottaa dokumentti tästä peräpäästä, niin se tiedät, minkä näköistä maata se oli, mistä tuli hyvin kultaa. No tämän näköinen maa Karjala ainakin tuottaa hyvin kultaa. Että se on tuommoista tummahkoa ehkä, tai harmahtavaa ehkä hieman, ja tuommoista sepelikiveä. Tästä on tietenkin kaikki nyrkkeisommat aika lailla poimittu pois. Että. Ja joo. Ja yllättävän paljon mustaa kiveä on siinä ehkä. No joo, sitten alkaa ränninpesuhommat. Eli tässä sitten pojat taas siirtyi taka-alalle, Teemu ja Janne. Ja ruvettiin Sepin kanssa pesemään ränniä pois. Ja tässä tuonne strategia, että tuon vaskuoli on kaivettu tuonne rännin perään. Ja sitten Sepi tuolta päästelee pikkuhiljaa ämpäristä kaatelee vettä ja me käsin pyyhin hiekat tuolta rännistä sinne vaskuoliin. No tässä se näkyykin. Niin ja näkee, on pessy mattoa tuossa samalla. Mulla oli rihlojen alla silloin jonkinnäköinen kangas. Olisikohan ollut ihan pyyhkeä suikale tai vastaava. Nykyään mulla on siellä muovimatto tai semmoinen niin kuin aulamatto. Joo, ja sitten seuraava päivä. Niin joo, tässä nyt on vähän hypitty kuvissa. Tästä puuttuu kuvia välissä, koska niitä ei vaan otettu. Mutta mä voin kertoa niin kuin tietona, että pojat kaivoi tosiaan nahkeasti sen koko päivän, mutta ne sai tasan 2 grammaa. Eli ei se nyt huono tulos ollut, mutta siihen nähdään, että ne kaivoi paljon enemmän kuin mitä me oltiin edellisen päivänä, tai niin kuin mikä oli se ennätyspäivä. Niin se vähän niin kuin ihmetytti. Me aloin vähän huolestua, että voi itse, että nuo kaivoi noin paljon, että silti tuli niin vähän, että mitähän pirroa, että joko se loppui se kulta siinä kohtaa. Onneksi olin väärässä, mutta joo, pojat oli vähän masentuneita, kun ne ei pärjännytkään sille meidän tulokselle. Ja joo, mutta tässä ne tekee jo lähtöä poispäin sitten. Eli he kävi tosiaan parin päivän reissumaan piipahtamassa siinä. No, tässä näkyy itse asiassa tämä rakennus, tämä niin sanottu hämyylä, varsinainen hämyylä, eli tämä pressu telttarakennus, missä me ensimmäiset 2 vuotta asustelin siellä. Ja se oli tosiaan pressu ulkokuori ja sisällä tommonen teltta ja sen sisällä niin oli makupussi. Ja tämä niin missä kuvaaja nyt on, niin oli ikään kuin tupakeittiö. Et siinä oli 2 penkkiä ja kaasuhella ja kamina tai mitään semmoista lämmitysmenetelmää tuossa ei ollut, että se oli kylmä kuin pirusti, jos oli kylmä keli, että sille ei oikein mitään. Ja se oli kuuma kuin piru sitten taas helteellä. Mutta joo, tämä niinku, kun se hämyylän nimi tosiaan tulee siitä, kun tämä pressu oli sinistä, niin se näyttää silloin, kun no tässä valokuvassa on salama ollut kamerassa, mutta kun se ei ole päällä, se on tosi sininen tuo huone. Ja se muistuttaa tämmöistä hämyistä huumeluolaa, missä kun ei siellä näe merisuja tai näin se minun äitisi muistaakseni ristiä. Siitä se nimi Hämyylä on jäänyt. No joo, tässä pojat sitten lähtee kävelemään takaisinpäin. Tässä on tämmönen hieno demonstraatiokuva. Taitaa olla Morgamista. Kun tuolta Petrolan kukkolta taas, niin se mäki on kohtuu jyrkä. Siinäkin kohtaa. No, mutta sitten koitti talvi, tai oikeastaan tämä on jo varmaan seuraavan vuoden kevät. Ja pieni huoltoajo sinne tuli tehtyä vielä sitten, että mä lasken yleensä niin kuin kesä ja seuraava talvi vähän niin samaan ja niin kuin sama juttu. Ja tää on, en nyt ihan muista, että luultavasti pääsiäisen lähellä veikkaisin. Näissä kuvissa ei tainnut olla metassa, mutta kyllä, eikö on se jo pääsiäisen aikaan kyllä. Kuorman pakkausta, tommonen hetekkareki, superkevyt ja erittäin vanha Yamaha Entaiseri, ja lähdetään liikkeelle, ja tää on varmaan sitten joku matkalta, mistähän tämä on itse asiassa kuvattu. Koska tämä hukkakorjusta on vähän epäiltävän laakea, että voisiko tää olla kuitenkin Rävädakserin puolelta sitten. Vaikea sanoa. En muista ulkoa, että mitä kautta me ajettiin silloin. Uutta matkalta kuitenkin. No sitten vähän iltaruokailuja on oluttöllekin parikin kaivettu siihen. Ja tosiaan niin ensimmäistä ruokua siellä kokataan talvella, sen tahtoo olla kovin kylmä se mökki, niin hörrää tulee hyvin ruoasta. Niin tässä on hyvin tunteikas kuva saatu aika ja kyllä taas meikäkin näyttää niin metsän peikolta. Että enpä sitä tainnut katsoa, tuo sama radio on ollut silloin jo siellä. Se on ollut myös pitkään siellä. No, joo. Ja vähän lisää tunnelmakuvaa kynttilän valossa, että tietenkin talvella ei siellä ole mikään yötön yö siinä vaiheessa. Ja eväät on tietenkin meillä sen mukaiset, että kuivaa lihaa
on syvä, kun silloin vielä hyvin sai. Ja nykyään alkaa olla vähän vaikeampi enää saada sitäkään, mutta en tiedä miten tuo hammastahnotuupi tuolla vasemmalla liittyy asiaan, mutta kai sillä joku syy siinä on ollut. Niin joo, me taittiin juhlia. Tässä on tosiaan minun sisko ja hänellä taisi olla silloin jo syntymäpäivät oli, en kyllä muista paljonko täytti, mutta kyllä me sen varmaan päätellä voisi, mutta ehkä jätetään päättelyt nyt sikseen siltä osin. Mutta jos ollut meillä itse asiassa oli muutamana vuonna peräkkäin sille, että käytiin, tai no ehkä peräkkäin, mutta käytiin siellä viettämässä aina hänen synttäreitä ja tuossa olisi kumppapullo kaivettu. Ja tää on varmaan alkuillasta, että vielä on ollut valosaa, mutta kyllä se yöllä muistaakseni tuli jo aika pimiä kuitenkin vielä silloin pääsiäisen aikaan. Joo, niinhän se oli tosiaan 2 kelkalla mentiin ja tuossa äitin Polla ja sitten tuo siskon Yamaha. Me taidettiin lähteä pilkkireissulle muistaakseni tonne. Joo, jossakin me käytiin pilkillä tästä vielä, mutta en nyt ihan muista enää mihinkä kauas me mentiin. Mutta tämmönen on niinku käytännössä vuoden kiertokulku aina Kullohuhtojalla. Kesä kaivetaan ja seuraavana talvena tehdään huoltoajoa. Tää nyt oli tää huoltoajo näyttäisi olleen tänä vuonna, tai niinku tuolla 2009-2010 talvella aika kevyt, ettei varmaan niinku polttoainetta viety ja vähän ruokaa. No se oli semmonen talvi ja kesä 2009. Silloin alkoi tosiaan kaiken näköistä jännää löytymään ja alkoi vähän niinku päästä homma käyntiin kunnolla. Jos tykkäsit, niin tilahan kanava, eli toi ei ole sitä tehnyt siis. Ja naputtele sitä tykkää nappia tietenkin. Ja katsellaanpa seuraavakin.